No niin, ja tässä on Kanu Mervattia. Mitäs tää on hyvin tumma teksti täällä, niin vaikea lukea, jota alkaa hieman hämärtyä tuolla. Taivaanrannassa aurinko näkyy jo. Legenda kertoo, että kun Kanu, myyttinen lintu, viekö kana, lupauksen lintu, oho, ilmestyi Etelä-Afrikan taivaille. Kaikki, jotka lankesivat sen varjon alle, siunattiin runsaalla saalilla. Mytologia nyt kerraksen. Toivon, että linnusta olisi lisää tietoa, mutta tässä onkin nyt sitten ilmeisesti viinin kuvaus tuossa. Eli hedelmä edellä viini tarjoaa vivahteikkaasta mustasta marjasta, tummasta suklaatista ja joulumausteista nenässä. Niin nythän tätä on ruvettu kaataa, tosiaan toi etiketti rupesi kiinnostamaan niin, että no nyt ei ollutkaan paljon jäljellä. Niin painava pullo, että luulin, että enemmän tutkitaan sen nenä ensin. Siis väri ehkä voidaan tutkia, aika itse asiassa vähän vaalea nyt tuntuu tässä valossa ainakin. No marjaisi aika mausteinen, mutta myös kevyt toisaalta. No jatketaan. Missä oltiin? Joulumausteet. Pehmeä, runsas, tannini ja viipyvä mokka tekevät tästä lähestyttävän viinin. Nautittava itsekseen tai hyvän aterian kanssa. Tämähän oli tosiaan Mervat, se unohtui vissiin mainita tuossa lukee, ja tää on 2019 myös. Tää on nyt 1692 kuulemma perustettu, kuitenkin etelä-afrikkalainen. Joo, tässähän on toi lintu myös, missä se kamera on tuossa. Toivottavasti näkyy. Etiketissä tommonen aika omituinen, ei näitä siipiä olevan laisinkaan ja tosi tyyppä pyrstö sillä. Aika mausteinen, vähän niinku rauhbieri vai mikä. Semmonen ollut saunaan. Henkinen ollut tulee mieleen, saksalainen, mitä sai autosta aikoinaan. Jotenkin sitä tuli aina kinkku mieleen. Se on tietty maku tässä. Ei paha, mutta erityinen. Mä en oikein keksinyt, mikä se maku on. Enkä nytkään keksi sitä. Mutta ei ole sellainen terävä ollenkaan, helppo juotava, mutta vähän erikoinen maku. Kinkku tulee mieleen, omituinen juttu. Silti ihan hyvä viini, vaikka aika erikoinen, että ehkä se sitten 3/5.